Missä me ollaan? Soukassa. Ollaan tämmöisessä venesatama-ympäristössä. Täällä ei ole siis oikeastaan yhtään mitään. Tämä on ollut ainakin 15 vuotta samanlainen siitä lähtien, kun yksi kaveri meni naimisiin tuossa jossain. Tai piti hääjuhlansa tuossa ihan naapurissa. Tämmöinen niemenkärki. Mutta se, mitä täältä löytyy, oli tollainen pikku tönä, jonka mä luulin ensin, että se on joku minigolfradan tällainen hökkeli. Joo. Siinä on siis ravintola, mihin mennään tänään. Joo, Mr. Döner. Tuolta tuli Burger Lovers Finland Facebook-sivulta tuli jotain vinkkiä, että täällä olisi tämmöinen vähän pippurisempi smash burgeri, niin käydäänpä testailemaan se pois, että miltä se vaikuttaisi sitten. Olisiko se Jarkko-levelille tarpeeksi 5-5 pippurinen? Mennään katsomaan. Mennään katsomaan. Mä en kyllä itse asiassa itse odota ihan semmoista makuelämistä, mutta ainahan sitä voi yllättää. Aina sitä voi yllättää. No niin, mä mennään tästä puskan läpi niin, että heilahtaa. Ilmeisesti täällä otetaan myös niinku tää niinku döner-puoli niinku suhteellisen vakavasti. Ei uskois nimestä, että döner ei olisi tarjolla. No, mut siis mä tarkoitin vakavasti. Siinä se on. Tai en mä tiedä. Smashburger, 14 €. Onko 14 € muuten sun mielestä hyvä hinta burgerille? Onko se liikaa? No, sisältää ranskalaiset perunat. Ah? Totta. Tai niinku ransakalaiset. Ransakalaiset käy meillä ihan yhtä lailla. Mutta siis joo, Saidin kanssa niin 14 mun mielestä tämän päivän hintatasolla ihan normo meininki. Mä itse asiassa juuri lomamatkalta tultuani, niin mä jätin Googleen arvostelun yhdestä karkkilalaisesta burgerimestasta, johon mä sanoin, että 14... Tai burgeri oli siis suorastaan erinomainen, mutta 14 € siitä oli ylihintaa. Ja siinä oli pelkästään burgeri, joka mun mielestä on niin kuin, hyvästäkin burgerista on aika helvetisti. Siinä ollaan kyllä aika äärirajoilla kieltämättä. Mutta sitten tietysti Google-arvostelussa tämä ilmeisesti ravintoloitsija itse oli sitten käynyt vähän ihmettelemässä tätä mun päätöstäni, että miten burgeri voi olla yhtä aikaa erinomainen kuin ylihintainen. No, hinta ei ollut erinomainen. Ei, nimenomaan. Mutta mennään kokeilemaan. No niin. Omien eväiden syönti ravintolalla, tai syöminen ravintolan terassilla on kielletty. Näin on. Mitä sun täytyy taskuista? Tuommoinen proteiini, puhelin. Okei, tilaama. Moi. Oletko saman? Joo. 2 smashburgeria, kiitos. Mitä sä etit? Haluatko jäädä siihen ihan tuuleen vai mennäänkö tuohon? Käy, mennään sinne. Okei, mikä ensivaikutelmat? Erittäin hyvä, joo. Tämä on tosi niin sympaattinen. Ja tämä siis, sijaintihan on nyt todella herkullinen. Tässä on niin kaupan päälliseksi tämmöisen kunnon happiöveri. Ja merinäköalan. Merinäköalan, ja pääsee pikkuseksi osaksi tällaista espoolaista pursiseuramentaliteettiä. Jep. Todella. Kapteenihattu ja tiedätkö, että sininen kauluspaita enää puuttuu. Niin, mitä tää on? Utopiaa, dystopiaa? Joo, mutta siis näköala on upea. Ihana toi ääni, mitä tulee tuosta veden kohinasta. Ja happea riittää. Hiekkaranta. Allekirjoitatko sen saman, että tämä ensivaikutelma on vähän kuin minigolfradalle tulisi? Joo, hyvin. Mä väitän, hyvin, että tässä on ollut varmaan joskus niin kuin joku minigolfrata. Tämä on niin kuin niin... Tämä on kyllä, joo, siis kyllä allekirjoitan ehdottomasti, mutta mut joo, siis, ja siis ennen kaikkea niin täällä on A-oikeudet, jaloviinaa 6 € laukaus, hanaolutta, muitakin virvokkeita. Viinipullo oli 25 €. Eli toisin sanoen, tänne voisi tulla vaikka pämppää. Vaikka pämpälle voi tulla. Ja kyllä näillä maisemilla vähän pämppää ottaisikin. Katsotaan nyt ensin, että minkälainen se burgeri on. Niin. Mutta sitä odotellaan. Niin, juodaan vaikka tätä Sosasola Zeroa nyt, kun joutuu työmaalle siirtymään tämän jälkeen, niin ei pysty pämpändeerosta kautta. No niin, siinä sitten tuli. Kyllä. Burgerit pöytään. Juu. Mikä on sun ensivaikutelma? Hyvänäköistä settiä. Siellä on aika kunnon pitsireunus.
Joo, on. Smash on selkeästi tosi ihan onnistunut. Sämpylä. Onkohan tämä sämpylä niiden oma? Siinä on ainakin jotain mainintaa, että olisi niinku jonkinnäköinen, ei mikään hötö, vaan joku asiallisempi ratkaisu. En ole ihan varma, onko ihan itse tehty, mutta ehkä tilauksesta joltain leipomolta. Mm. Sitten on ranskalaiset ihan riittävissä määrin. Joo, rillimauste. Ja sitten pari dippiä. Joo. Siinä se. Joo. Eiköhän lähdetä ajamaan. Kokeilee. Pala. Hyvä toi rasva ihan kiitettävästi. Joo, jos tällä matkalla niin kuin rasva tunkee läpi kahdesta paperista, mitä tässä on 4 metriä keittiöä. Hmm. Mikä se on ensi vaikutelma? Mausta. Ensi purasun jälkeen. Majoneesin maku on vähän hämmentävä. Siinä on jotain mausteisuutta, mistä mä saan ihan kiinni. Tuo salaatti ja tomaatti on vähän siinä ja tässä onko se miten tarpeellisia. Mutta mausteisuutta tässä kyllä on. Eli sitä luvattua pippurisuutta löytyy. Kyllä, joo. Okei, no mut hei, mäkin maistelen tosta noin ja katsotaan sitten, mitä mieltä ollaan, kun ollaan saatu syödä. Joo. Nyt on burgerit ahmittu. Mitä mieltä sä olit tästä? Oli tosi hyviä juttuja ja sitten oli hämmentäviä juttuja myöskin. Ennen kaikkea, jos keskitytään siihen ytimeen, eli pihvi ja sämpylä, niin molemmat oli kyllä ihan A1-luokka. Joo, A1-luokkaa oli molemmat. Se on totta. Allergia vaivaa selkeästi vai? Vähän jotain semmoista. Mä oon ihan samaa mieltä. Pihvi ja sämpylä erittäin jees. Sämpylästä mä olin vähän huolissani, koska se on yleensä aina niinku semmoinen helvetin paksu. Niin vähän huolestuttaa, mutta rakenne oli erittäin jees ja sitten niinku purutuntumankin sai puristettua kasaan. Että se ei ole niinku semmoinen pullamainen. Mutta mitä muuta? Sitten siellä oli semmoisia makuyllätyksiä. Se oli semmoinen aurijuuston maku, tai siis no sinihomejuuston maku, mikä jäi todella mystiseksi, että mistä se kantautui sinne. Ja myöskin sitten tämä ehkä talon majoneesiksi voisi sitä tituleeraa, niin senkin makumaailma jätti muutaman kysymysmerkin, että mitä nämä maat ovat. No mitä mieltä sä olet siitä aurajuustosta tai sinihomejuustosta ja mitä mieltä sä olet siitä majoneesista? Majoneesi, ymmärtääkseni se oli sama myös dippinä tuossa noin ranskalaisten kyljessä. Siinä se toimi tosi hyvin. Burgerissa se otti aikaa jo ehkä vähän ylivaltaa sen maun puolesta, että se pikkasen söi muita elementtejä, ennen kaikkea niin kuin sitä lihan pihvin makua. Aurajuusto, se on vähän semmoinen, no se on ehkä se niin kuin isoin ristiriita oli tuossa burgerissa, että se tuommoisena niin kuin tiettynä yllätyksenä pitää ehkä tarkistaa jälkeenpäin, että lukeeko siinä selosteessa, että aurajuusto, koska siinä tapauksessa ei ole yllätys, vaan se on vaan sitten mun syy, että mä en lue sitä. Mitä se on ominaisuus, ei yllätys. Niin, se oli aavistuksen hankala itselleni. Ja se oli siinä myöskin hassu, että se tuli niinku about joka toisella haukulla. Silleen se tuli, niinku, että nyt tuli taas. Näin. Tätähän me mietittiin tuossa syödessä ja mä veikkaan, että siellä on siis semmoista aurajuustomurua tai tällaista vähän ripoteltu sinne juustopinnalle, joka sinänsä, mun mielestä se oli kyllä niinku, se oli ihan kiva. En mä sitä niinku jäisi kaipaa, jos se puuttuisi sieltä, mutta mun mielestä se oli ihan jees. Samaten kuin majoneesi. Mä ymmärrän sen, kun sä sanoit, että se majoneesi otti ylivaltaa tavallaan siinä maussa, koska se maistuu niinku tosi voimakkaalle, mutta mun mielestä se maistuu kokonaisuudessaan hyvälle. Ja sä oot varmaan samaa mieltä sitä, että tätä voisi niinku luonnehtia niinku mausteiseksi burgeriksi. Tämä ei missään tapauksessa ole semmoinen niinku perusjuustoburgeri, että missä sä maistat juuston rasvaisuutta ja lihan. Kyllä. Vaan tässä maistuu mausteet. Jep, tämä ei missään määrin semmoinen puritaaninen näkemys smashista, että tässä oli niinku tosi paljon erilaisia makuelementtejä. Se pikkasen jossain vaiheessa muuttui ehkä vähän semmoiseksi sekavaksi, mutta just, että siinä on niin kuin aika hyvä siivu tuoretta tomaattia, mitä ei ollut käsitelty mitenkään. Sitten oli se aurajuusto, sitten oli karamelli, sipulia. Joka oli erittäin hyvä lisä mun mielestä. Mä oon jollain tavalla nyt viime aikoina niin kuin alkanut fanittaa sitä karamellisipulia. No karamellisipulia on erittäin herkullista, sitä mä en kiellä. Mutta tulee niin paljon eri makuja joka suunnasta, että siinä vähän
alkoi niin sanotusti makureseptorit olla jo hälytystilassa jossain vaiheessa. Mm. Mutta toi on hyvä huomio toi, että ei ole missään tapauksessa puritaaninen. Mutta yksi semmoinen yllätys, mikä ei varmaan jää, tai mistä me ollaan erittäin paljon samaa mieltä, on se, että tämä on ihan helvetin rasvainen. No. Siis mä oon aiemminkin syönyt rasvaisia burgereita. Mun mielestä niin kuin burgeriin kuuluu se rasvaisuus. Ehdottomasti. Mutta se, että niin kuin otetaan niin kuin se tasku käteen ja siellä niin kuin se taskun pohjalla, siis siellä on semmoinen niin kuin 1.5 senttiä. Lillu rasva. No oli jo, ainakin puoli metriä. Ei ollut no, puoli ruokalusikasta korkeinta. No, mutta se oli siellä kulmassa, niin se vaikutti syvemmältä. Mutta siis, että siellä on oikeasti rasvaa ja reilusti. Anteeksi vaan. Ai taas. Ai mennä. Kaikki tallennetaan. Ai että. Mutta mikä sun mielipide on tuosta rasvaisuudesta? No mikä tuohon rasvaisuuteen tulee, niin että en mä sitä burgeria tilaisi, jos mä halusin jotain kevyttä. Mutta toki jos se hirveästi sitoutuu tai sitoo itteensä se burgerista rasvaa, niin saattaa tulla vähän liian semmoinen smushy fiilis siitä. Mm. Mutta nyt kun se oli palannut pitkälti sinne pohjalle, niin siinä syödessä ei välttämättä tuntenut sitä niin voimakkaasti siinä burgerissa itsessään, että se olisi semmoista niin kuin litiläty meininkiä. Ja sämpylä itsessään pysyy niin kuin koko matkan ihan kasassa, että se, siitä ei tullut mitenkään semmoinen niin kuin vetinen taikina. Taivas. Joo, kyllä. Sogi. Niin. Joo, kyllä. Se oli siis ihan niin kuin käytännössä, jos niin kuin paikalle voisi antaa jotain palautetta, niin että niin kuin tuplatasku voisi olla ihan ok. Ja vähän niin kuin pari niin kuin servettiä enemmän. Parantaa kummasti tätä niin kuin ruokailun mukavuutta. Et silloin ei tarvitse varoa itseä, että niin kuin tulee rasvat läpi kaikkialle. Mutta siis mun mielestä ehdottomasti siis niin kuin vaivansa arvoinen, että vaikka joo, onkin vähän runsaampi rasvaa. Mikä on sun arvosana sitten tälle kokonaisuudelle? Mukaan lukee siis lisukkeet, mitkä niin, molemmat kyllä syötiin. Molemmat meni. Hmm. Aloitetaan vaikka niistä lisukkeista. Ihan perinteiset tikkuperunat grillimausteella. Ja tommonen niin kuin sympaattinen lisä. Ja tipit oli hyviä. Ketsupi oli ihan perus, mutta sitten se talon maikkari oli kyllä herkullista. Vaikka ei vielä selvitettykään, että mikä hitto se yritti on siinä. Niin, se oli semmoista niin kuin aioli, mutta jotain niin kuin yrttiä siellä oli pakattu vielä niin kuin mukaan. Mulla tuli jotenkin semmoinen vähän rakunamainen fiilis, joka on semmoinen tosi hassu, mutta silti se oli toimiva se niin kuin kokonaisuus siinä majoneesin maustamisessa. Burgeri. Jos mä pilkon aikaa sitä vähän muutamaa osaa, että jos on smash, eli sämpylä ja pihvit ja se juusto, pois lukee se aurajuusto, jos sitä nyt siinä oli, niin oli 5/5. Tosi hyvä pitsi ja tosi hyvä paisto, tosi hyvä mausteisuus oli pihveissä. Sämpylä oli mun mielestä just semmonen, mistä ite dikkaa. Ja sitten toisessa päädyssä on sitten tää niinku tomaatti, mahdollinen aurajuusto, karamellisipuli. Karamellisipuli oli tosi hyvä, mutta siellä on muutama semmoinen juttu, mikä on selkeästi niin kuin talon omia näkiksiä, että miten ne haluaa tehdä ja tuoda esille se smässi. Ja se on niin kuin se heille suotakoon, että totta kai jokainen tekee just sen näköisen smässin kuin haluaa. Jos se olisi niin kuin enemmän kiinni siitä sämpylästä ja pihvistä, niin se olisi 5/5. Mutta sitten omaa makumaailmaan kaikkinensa, niin se on 4/5, mitä mä annan tälle kokonaisuudelle. Ja 14€ tosta smashista ja siihen tulee pikku saidi, niin erittäin kohtuullinen hinta vielä tämän päivän hintalevelillä. Kyllä. Mä allekirjoitan about kaiken. Me ei olla ihan samaa mieltä ehkä tuosta aurajuustosta siellä seassa. Mä tykkäsin siitä himpu enemmän kuin sinä. Majoneesista, joo, rasvaisuus ehkä oli mulle isompi nakki kuin sulle, mutta yksi sellainen asia, minkä sä tietysti unohdat arvosanosta, on tämä maisemat. Niin. Tämä on luonnon kaudilla maisemassa, et sä täällä helvetti tai helmikuussa halua olla, mutta näin niin kuin, kohta elokuuksi vaihtuvassa heinäkuussa, niin tämä on parasta, mitä oikeastaan täältä voi löytää. Jep, mä luulen, että tämä on hyvin tämmöinen sesongillinen paikka. Kyllä, että juuri näin. Ei varmaan hirveästi pilkkiöitä näy täällä terassilla. Niin, sitten, en mä ainakaan tammikuussa tulisi vastatuuleen irvistelemään tänne. Niin. Mutta ehkä tämä paikka tarjoaa sitten niitä burgereita talvikaudella jossain muualla. Hyvin mahdollista. Mutta se oli siinä.
Kiitos. Kiitos taas Ruokaseurasta. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit sanoa meidän katsojille tai pyytää niiltä? Vinkkejä vaan lisää, missä pitäisi käydä. Kyllä, mä olen ehdottomasti samaa mieltä. Eli kertokaa kommenteissa, että minkälaiset sisältöjä te haluatte jatkossa nähdä. Onko se enemmän tällaisia ekskursioita? Onko se enemmän, että laitetaan osku juomaan taas energiajuomia? Vai onko se jotain siltä väliltä? Tai kaikkea sitä? Kyllä. Hei, hyvää kesää sullekin. Hyvää kesää. Sitä on vielä jäljellä. Nähdään taas. Hei hei.